Tervepä terve ja tervetuloa seuraamaan 7. osaa Hatred-pelistä. Ja tämä luultavasti on viimeinen osa sitten, koska jos tässä pelissä on vain 7 tasoa, mitä olen netistä lukenut, ja en epäile yhtään, etteikö se pitäisi paikkansa, niin tämä on todennäköisesti viimeinen osa sitten. Ei välttämättä kuitenkaan ihan viimeinen, että mä saatan ehkä joskus pelata tämän hard-tasolla vielä, saa nähdä, tai siis tällä, mikä se taso nyt olikaan, en muista enää sitä vaikeaa tasoa. Mutta sanotaan näin vaikeammalla tasolla, tai ainakin yrittää pelata. Ja, mutta sitten tämän videon jälkeen niin saatan myös testata tuota survival modea, ja se on niin kuin tavallaan sitä viimeinen osa. En tiedä mitä sinne pitää tehdä, mutta sitä saatan pelata hetken aikaa. Mutta se tulisi sitten olemaan niin kuin tavallaan viimeinen video, se survival mode. Ainakin tähän playlistiin, mikä YouTubeen tulee, tai mikä YouTubessa on. Ja. Siinäkin saattaa sitten olla toi Craxy Bandicoot mode. Nyt otetaan tää pois tällä kertaa, ja nyt! Mä haluan tämän musiikin pois. Tästä on oikeesti saa pois. Mä en todellakaan halua kuunnella tätä yhtään. Voi ei. Ei tätä saa pois vai? Mikähän volume tämä mahtaa olla? Onko se tämä? Voi ei. Se ei ole tämäkään. Se ei ole musiikkivolume. Onko se tämä? Oh my god. Laitetaan toi täysille takas. Toi voi olla sitä musiikki sille ettei mitään. Laitetaan master volume. Mua pelottaa nyt, että ei saa pois ollenkaan. Nyt ei kuulu yhtään mitään. Okei, mä laitan sen päälle valitettavasti, täytyy laittaa. Koska mä haluan kuulla kaikki nää äänet kuitenkin. Pelin äänet. Vaikka tuo musiikki on käytettömän paskaa. Ja en ymmärrä miksi se täytyy soida koko ajan. Oh well. Toivottavasti loppuu jossain vaiheessa. Okei. Okay. Tästä se lähtee sitten. Tässä pitää nyt niinku tappaa 150 jäbää. Tai ukkelia. Run over the pedestrians. Kill the politician. Ei täällä paljon ihmisiä. No, vedetään liekin heittyä, pääsee helpomaan. Älkää nyt jaksa, kun tulla tänne. Mulla on täällä hommi, ettekö te näe? Poliisiauto tulee. Älkää se karatko nyt mihinkä. Jumala, täällä on lisää porukkaa. Kauppaa vaan sinne. Siellä on porukka näin täällä. Missä ovi? Ovi. Sisään äkkiä. Mikä tehtyä suoritettu? Kill the politician. Ai, ne tekee muuten oikein hemmetistä tämäkin. Pitäis päästä telottaa porukkaa. Musta tuntuu, että mä kuolen kohta. Oh god. Toi kartta ei kerro mitään mulle. Mä tarvin nyt jonkun oikeesti, mutta täytyy ottaa energiaa jostain. Täytyy telottaa, sori. Kiitos tästä healthista. En mä kauhean monta tappanut. Mä voisin säästää tätä liekin heitin. Tuolla on jotain tuolla kartassa näyttää oleva. Mitä siellä on? Mä haluan päästä sinne. Mä en tajuu tätä. Eikö, burn the money inside the bank. Joku sun pankki? Run over the president's kakka. Tää täällä tekee poliiseja. Väistä siitä. Saatana. Rahat on tuolla. You're a faggot.
Done! What the fuck? Tämä aseita ihan hyödystä. Voi ei, miksi tää tuli tommonen tiimi? Väärä suunta, päästä pois. Aseita. Täällä sitä taas ollaan. Kuseessa! No ainakin ainakaan täällä ei mitään ikkunoita, missä voi ampua. Mun täytyy nyt nähdä, onko jotain paikkaa, mihin pääsen turvaamaan, niin yrittää kusessa. Ne ei uskalla tulla tänne, koska tuossa on tuulotta tai jotain, en tiedä. Onks tuolla ove? Oh, no siellä on ove ja mun pitää päästä pois täältä. Okei, mä lähden pois täältä. Hyvästi. Fuck! Oh fuck! Mä koet on koko ajan asuu. Damn! Mikä tuolla on toi yks? Mä en... Visit the... Earthhome... Vittu. Mikä vittu toi on? Mitä täällä pitää tehdä? Ja granaatti räjähtää jossain muualla, missä pitäis. Fuck, mun täytyy päästä pois täältä. Damn. Tää ei tuolla ihan helppoa. Eiks täällä ole takaovea? Fuck. Tapoin sen. Se kitu. Vittu, se ehti kuolemaan. Fuck, tää autokin. Ei helvetti taas. Tuu taas avua, nyt se tää auto. Ei, se kuoli. Okei, mä selvisin niistä ainakin toistaiseksi. Nyt takastunut silloin toiselle puolelle. Siellä oli jotain ilmeisesti mulle. Mistäs mä tulin tänne jotta? Missä se silta on? Onks tuolla silta? Tässä on joku. All right. Se näyttää kartassa tulevaa jotain. En edelleenkä tajuttu tää run over the bridge. Se pitää ajaa... Run? Eikö sen ajaa yli niinku? Mä en tiedä, että näillä jäpillä aseet. Mitä on aseita? Fuck! Väistäkää nyt muuten, että pääsit tänne! Mä en tarvi healttia. Mitä siellä piti tehdä? Shoot Fermi at the Weapons X video. Fuck. Ette tunnu kuolemaan kauhean helposti. Bitch! Sulla on onneksi vaan pistooli. God!
Täällä on ukkelit ihan helvetisti. Kuoleksä tohon? Ees kuollut tohon, mä et kuollut tohon. Mut melkein kuolet. Mitä helvettiä? God! No niin, mä varmaan sain nyt tehtävän suoritettua. Sori, ehtoitte tiellä vähän. Fuu! Nää ukkeleita hyöt joka paikassa. Saaks tosta mitä? Ei. Mulla ei oo granaattia enää vai? Ei helvetti. Ei oo granaattia. Fuck! Tee mä täältä pääsen pois, häh? Mitä? Miten? Wow! Mä oon pakko päästä pois täältä. Mä oon tehnyt täältä tehtävä. Mitä tappaa 54 vielä. No mä en aika kuollut, aika jännä, että mä en vielä kuollut. Mut nyt täytyy jatkaa matkaa. Mä tarvin autonkin jostain, jos mun pitää oikeesti. Siinä lukee run over. Tuolla on auto, kyllä. Voi, onko ne teikit? Jos se sitä tarkoittaa. En tiedä mitä tarkoittaa, mutta mä taas silti ja katsotaan. En saa tänne toi väistö yksi. Joo, se pitää ajaa yli. Ne kuoli molemmat. Mä kyllä ton päälle ajanut mielestäni. Toivottavasti menin ajamaan kaikkien päälle ajoissa. Kuolkaa kaikki. Ei saatana. Toivottavasti mun päälle ajaa ketään. Se käy huonosti. Kestävä auto. Loppunut se ampuminen. Poliisia joka puolella, saatana. Kaikilla on aseet. Tätä kaikilla aseet, saatana. Näin mä. Jesus, indeed. Yksi jäljellä. Nyt mä hylkään tämä. Tai sitten mä ajan tänne tuon uuteen paikkaan. Mitä helvettiä. Ehkä mä vaan... Ei mä mennä takas tonne. Mä joskus se auto nyt noin pahasti. Ei kyllä se pääsee vielä. Oh fuck! Okei, ehkä mä etän tämän kuitenkin. Siellä on joku, mutta antaa olla, että mä menen seuraavaan paikkaan. Mä oon kaikki tehnyt noin. Jahan, sitä tappaa 44 ihmistä vielä. Sulla ei aseetta, mitä helvettiä, mikä se tämmönen jäbä on? Tapellaanko? Tässä on sulle potku. Tossa. Kuole! Tai! This is not over yet. Täytyy ladata ase oikeesti. Oh god. Kolikko 9 vielä? Noin monta. Tuleeks nyt poliiseita jotain? Täytyy tappaa joku. Kuulen ääniä. Oh fuck.
This is no good. What the fuck? Mä sä nyt pois siitä, ei se oo tarvita. Kituu nyt siinä vielä. God! No toi auto kyllä. Hyvin ne osuu tuolta. Tämä on ihan just. Ne osuu tuolta 100 kilometrin päästä. Siellä ampuu joku, mutta en ketään näe. Kartassa näkyy kyllä. Täytyy ottaa auto, jos menisi vaikka ihmisten ilmoille niin sanotusti. Täällä ei näy ketään. Joo, menisi just. Oh well. Siellä ampuu kuken, eikä panokset lopu millään. Kyllä tälläkin varmaan tappuja saa, katsotaan. Tuo näyttää olevan hyvä paikka, missä voi tappaa. Vääristölajan sisällä asti. Näin mä. Ei meni ihan putkeen, kun saa tämän seinään kiinni. Tästä pääsis sisään, saatana. Alu sisään, saatana. Vittu, ottaa jumi joka paikka. Ei, se on execution. Shit! My god. Haluan tappaa porukkaa jo. Panokset on perkele. Mulla on panoksia nyt. All right. Ai saatana, ei oikein mennyt putkeen. Die you bitches! Nyt tarvitaan tätä, siellä on joku. No, tulkaa nyt, mistä te ootte? Mä tuolla. Ei oo poliiseja edes. Tää on ainakin toi yks. Jätetään nyt tätä. Hupsis. 22 jäljellä. Jahas. Tää on tehokas. Sori, mä tarvin healthin. Ammuin tätä, toi vieläkin seisoo. Vittu. Oh god. 20 jäljellä. Eiks tällä sitten saa tappoja vai? Mis tällä vetää? 22, ei kun 19. Ei sillä näin mä saa. Täytyy tappaa. Onks se kuollut? Ei sillä saa tappoja näin, mä ton liekin heittyä. Voi perhana! Nyt pitää päästä jonnekin paikkaan, josta mä saan tappoja lisää. Oh my god, siellä on porukkaa tulos, mutta ajetaan nyt tästä kaikkien yli. Ei se kuollu. Eiku sai siitä tapon varmaan siitä liekien kiitosta, en mä tiedä. Joku tää hemmettiä, mä ajoin vaikka kuin monen yli, enkä mä sanon, mikä tappoja ton mukaan. Tuossa on kolme ruumista. Mä peli on vähän huono laskemaan vai? Ja mä oon huono ajamaan, no okei, tässä on paskat kontrollit tällä auton ajamisella, mun mielestäni. Olen aina ollut sitä mieltä, että autopeleissä, tai ei autopeleissä, vaan ajopeleissä, silloin kun ajetaan jollain, niin silloin pitää olla kapula. Damn! Lisää tarvitaan porukkaa. Vai lasketaanko näitä poliiseja? Siellä. Vittu, tää on hankalaa. Helvetin hankalaa. Sun päälle mä yritin ajaa.
Okei, okay. Nyt lähdetään pois täältä. Poliisi! Ei poliisista saa tappoja. Joo, näin mä muuten ei saa, mä huomasin kanssa. Mä en ajatellut, että poliisista saa kans. Okei, eli ihmisiä, mä tarvin nyt niitä viattomia ihmisiä sitten. Niin sanotusti viattomia, voisin sanoa. Sinunlaisiasi henkilöitä. Se on räjähdä. Oh god. Ehkä mä säästän näitä panoksia vielä. Mother. Yes. Oh god. Execution. It's time for execution. No niin, paljon jäljellä 2. Kaikki tehtävät suoritetaan täältä. Done. Olisikohan vielä jotain muuta? Mitähän pitää seuraavaksi tehdä? Jos mä olisin tän tiennyt, niin... Oh fuck. En näe täältä puuntakaan yhtään mitään ihan oikeesti. Okei, mun on pakko päästä pois täältä. Niitten näkökentästä mä tarvin healttia ihan varmasti kohta. Ei enää, mä varmaan tarvinkin. Mulla on suojaliivejäkin enää. Tulee perässä vaan. Mistä niitä satana liivejä sai? Ei täältä ainakaan. Pala siinä. Oh vittu. Täälläkin on. Niitähän ei saanut täältä niitä liivejä. Mitä? 40! Mähän tapoin niitä jo vaikka kummentas kyllä. Kuinka monta pitää tapoa? Se on granaatti! Tapoit itses! Melkein. Tyhään! What the fuck? Vittu tein kanssa. Saatana, te olette niin saatanan kaukana. Lata. Ei se osu vai se... Vittu. Mitä vittua? Tähtä en sitä hukkeli, mutta vittu osu edes. Tää helvettiä. Tää on hyvä huone telottaa sut. Mä haluan tappaa sua vielä, mä haluan telottaa sut. Tarvii healttia. Paitsi että sä kuolit. Tää asee täältä saa. Tää on ase. God. Nyt se musiikki loppui jo, hyvä. Tässä vaiheessa jo. Helvettiä. Oh god! Mä haluan kuolla vielä. Ei hyvältä näytä. Tuli helttiä. Näkyy kuolko vielä. Ei vittu, se ehti kuolemaan! Miten on ampuu tästä, jos mä en voi asua niihin? Aukaa, täältäkin pääsee. Voi vittu! Ei, mä en selvinny. Mun piti olla kuolematta koko tää... No, joo, okei. Okay. Ehkä respawn. Jos mun näin paljon respawneja on, niin ehkä mä selviän hardistakin tai siitä vaikeimmasta. Damn! Mä... Siis, ei vittu, kun se yksi...
Ei perkele vituuttaa ihan oikeesti. Mä olisin halunnut selvitä kuolematta, koska kun helvetti se yksi jätkä siellä ulkona, niin ehti just tilaamaan, kun mä olisin mennyt tilottamaan se. Oli siellä kyllä se toinen, kun jos mä olisin mennyt siihen, niin se olisi ollut varma kuolema, jos mä olisin mennyt yhden telottamaan sinne. Todennäköisesti mut olisi ammuttu siihen paikkaan. Ja nyt mun pitää löytää noin jostain noin jäpäät taas. Että mä voin suorittaa tätä tehtävän loppu. Nyt mä en voi feilata millään. Siellä on joku. Toivottavasti toi jos on on. Luen kiitos. Oh my god, se oli vitsi, se oli vitsi! Sulkettaa reiti. Ei sitä voi. Missä mä mahdan kuolla? En tiedä. Mä menen semmoiseen huoneeseen, mihin ei pääse kuin yhtä reittiä. Thanks. Please! Ja takaa tulee heti. Heti tulee takaa. Tän takia ei tässä pääse oikeastaan mihinkään piiloon. Fuck, tää on ehkä yksi harvoista paikoista, mihin granaatti sopii. Panokset tosta asioista loppuun, täytyy ladata tämä ase. Noita granaatteja toisaalta voi heittää tosta seinän läpikin, mutta sit niitä heittäminen on helvetin hankala. Aino. No. Ei siitä ollut paljon hyötyä. Katsoinko me, että oli joku erilainen ase? Damn. Nyt toi kuollut toi yks. Perkele, ovi on kadonnut. Nyt kuollut tohon säätä. Oh god! Oh fuck! Niitä on helvetisti. 15 tarvitsi vielä. Oh damn. Joku, joka selviää tuolla ulkona tai olematta piilossa, niin nostaa hattua ja selviää tuolla ja tappaa kaikki. Voi sanoa, että... Oh fuck. Sitten meni ohi. No. Aika hyvä heitto tavallaan. Se oli parempikin voinut olla, mutta pääsi, että kuolee. Hello, please! I'm gonna help you. Nyt tulee joka puolelta. Tätä tähtäintä ei harmi vaan näe tässä kauhean hyvin. Mitä? Tää noin satanan valkoinen ei näe. Sitä mua ammutaan. Leave the district. All right. Kuuluu ääniä. Fuck! I'm not gonna die! Auto! Pois! Mä hullu heitä granaatteja. Mä tarvin tätä vielä vittuun täältä. Hyvältä näytä. Jaaha. Justhan siellä oli poliiseja. Miksi sitä ammun niitä?
weeks nearby. Time to pay them a painful visit. That sounds cool. Onko tässä sitten enemmän tasoja? Ilmeisesti tässä on enemmän. Vähän nyt tuntuu siltä. Minä vaan mietin vaan, kun on ihan tuossa... Tuossa lukee Restart Level. Okei, ne tasoja sitten on ilmeisesti enemmän. Tai mä en oikeastaan edes tiedä, miten ne määritellään ne tasot, mutta mä määrittelen niin kuin yhden tommosen aina tasoksi. Kun tuossa tulee matto. Ja sitten, sitten kun tota... Se mistä niinku, koska tuossa lukee tuo Restart Level, niin se on niinku yksi taso aina sitten, mistä, kun sä painat siitä, niin se mistä sä jatkat, niin se tietää, että niinku, mikä on uutta tasoa. Okei, ilmeisesti tää on sitten... Muistanko mä se tason määrän väärin sit? Ellei niitä on lisätty niitä tasoja sit. No okei, no ei sillä ole merkitystä. Tää ei ollut sitten viimeinen video, kuitenkaan, tai tää ei ollut viimeinen video, koska tässä nämä jatkuu vielä. Ja jos mä olisin tiennyt, niin mä en olisi ehkä tuhlannut noin paljon liekinheittimen panoksia. Kiitos kun katsoitte. Nähdään vielä siis ilmeisesti kerran ainakin. En yhtään tiedä kuinka lyhyt tai pitkä tää taso on, mutta nähdään kuitenkin. Joten morjes!